No morjesta. Mä oon Kettupaini, a.k.a. Joint Joni, a.k.a. Viina Jussi. Muutama lempinimi nyt siinäkin sit. Mä olen kattonut paljon noita vlogeja, sekä suomalaisia että ulkomaalaisten vlogeja. Mä oon pari kertaa miettinyt, että hitto, että olisi kiva itsekin tehdä noita, mutta en oo koskaan saanut oikeastaan aikaiseksi. Ja tänään mä ajattelin, että kyllä mäkin haluan. Et tässä sitä nyt mennään. Mä en oo tosiaan koskaan ennen tehnyt tätä, joten tää pientä alkujumitus saattaa olla. Ja mä oon koittanut tässä nyt herätellä itseäni kahvin kanssa. Ja joskus kun mä miettisin tätä vlog-hommaa, niin mä olin tehnyt itselleni valmiiksi jotain kysymyksiä lähinnä niinku noitten perijuttujen takia, mutta mä äsken katsoin läpi pitkästä aikaa, niin tuli siihen tulokseen, että eiköhän se periaatteessa onnistu sit niinku tälleen normaalistikin. Mä oon miettinyt sitä, että mä tekisin niinku noit pelivlogejakin peleistä riippuen. Et kyllä mä nyt League of Legendsissa ajattelin tehdä ja varmaan ehkä joskus StarCraft 2, kunhan mä joskus vaivaudun. Et ei näitä vlogeja nyt niin helvetiksi alat tule niinku yhtäkkiä silleen. Tiedätte kyllä. Mut tosiaan näitä kysymyksiä, niin ensimmäinen kysymys täällä onkin tämmönen, minkä mä oon itse kirjoittanut itselleni. On tällainen, kuka vittu on Viina Jussi kautta Kettupaini kautta Joint Joni. No Viina Jussi meistä voidaan päätellä, että mä olen Jussi. Mä olen 25. Mä opiskelen tällä hetkellä aikuiskoulutuskeskuksessa kone- ja metallialaa ja mä ajattelin, että josko musta isona tulisi sit revysettähitsari. Valmistuminen on varmaan tässä 2 vuoden sisällä, mutta se vähän riippuu siitä, että miten mä opiskelen. No, mutta asiasta ei sen enempää. Pelihistoriaa, mä hyppään tommosten yli tosta kokonaan. No tää on aika ajankohtainen, koska niin kuin näkyy, niin tää kuvanlaatu ei mikään hyvä, mutta täällä on tämmönen kysymys kuin vitun köyhä, ihan paska kuvanlaatu, pelikamatkin varmaan samaa luokkaa. Entä sitten? Ei sillä ole mitään merkitystä. Mä tykkään pelata. Mä myönnän sen tässä ihan suoraan. Joskus siihen on mennyt monia tuntejakin. Mutta en mä oikeastaan sillä välitä. Kyllä mä haluaisin paremman tietokoneen, koska tää mun romutosa, niin se nyt pyörittää varmaan tätäkin paskaa just, mutta en mä sit sen enempää välitä. Mä mietin nyt hetkinen. Jääköhän mun joku kysymys tästä välistä liittyen tohon, kuka mä olen. Jäi itse asiassa. Tosiaan, nyt päivänä taas aiheesta takaisinpäin, mutta tosiaan mä olen myöskin muusikko, mä soitan bassoa. Mä luulen, että tosta musiikkihommasta niin mä luulen, mun täytyy tehdä ihan erillinen vlogi sitä varten, koska jos mä rupean tässä musiikista puhumaan, niin siinä menee koko saatanan päivä. Ja sit mä en ainakaan pääse kouluun, saatikaan tekis mitään muuta kuin olisin koneen ääressä. Tämäkin on hyvä kysymys, tää mikä tässä on seuraavana. Mitä settiä kanavalle tulee? Siis tälle mun YouTube-kanavalle. Se on ollut vitun pitkä prosessi ja sitä on tullut mietitty helvetin pitkään. Ja itse asiassa mä en oikeastaan vieläkään tiedä, mitä kaikkea tulee pitää sisällään. Tosiaan alun perin mä halusin sitä kanavaa tehdä pelkästään sen takia, että mä noita pelivideoita laittaisin. Ja siellä nyt on 2. StarCraftista. Tosiaan se takia, kuinka hävitään Ollinissa, ja sen mä laitoin ihan vaan sen korniuden takia, koska aina mä oon nähnyt esimerkiksi StarCraftin puolella sitä, että kuinka teet tämän taktiikan ja pelaat sitä ja voitat. Ja niin mä ajattelin, että mä laitan sen StarCraftin ja ihan vaan sen huvi- ja urheilun vuoksi. Pääasia, että on jotain edes. Ja nyt mä oon laittanut ne
2 lolipätkää, mitkä tosin on huonolaatuisia, mutta täytyy elää sen kanssa. Koska tosiaan tää mun vanha mylly, niin tää on joku yli 3 vuotta vanha. Et ei tosiaan mikään uudet pelit pyörät. Mä ihmettelin, että toi StarCraftikin pyörii. Ja sit täällä on tämmönen kysymys, että miksi et sä tee englanniksi videoita? No niinkin yksinkertaisesti tyystä, että mä en luota omaa englannin taitoa, vaikka mä osaan kyllä sitä puhua ihmisten kanssa, kun se on tarvis, mutta mä en nyt ainakaan aluksi oppe englanniksi tekemään yhtään mitään tällä kanavalla. Niin mä pysyn tässä suomen kielessä ja se kelpaa mulle ihan hyvin. Sitten täällä on tämmönen kysymys, että teekö sä mitään muuta kuin pelaa pelejä? Teen. Niin kuin selitin jo ensimmäisen kysymyksen aikana, mä oon tosiaan koulussa ja mä tosiaan soitan bassoa esimerkiksi semmoisessa bändissä kuin Metadonia, joka on punk rock bändi, ja sitä löytyy myöskin YouTubesta, että laittakaa Metadonia hakusanaksi, niin löytyy 3 biisiä. Ja mä en itse soita niissä versioissa ollenkaan, mutta kun siinä on vanha kokoonpano ja mä en ollut silloin liittynyt vielä bändiin, joten tämän takia ei löydy semmoista pätkää, missä mä soittaisin. Mut jos te haluatte kuulla mun soittoa ja huutoa, laulua, miten te ikinä haluatte sen ajatellakaan, niin menkää mixeri.net kautta räyhä ilman äänpilkkuja. Sieltä löytyy mun ensimmäinen bändi ja siinä te voitte kuulla semmoista mekkalaa. Se on thrash metalli, joten jos sä tykkäät iskemistä, todennäköisesti ei oo sun musiikkityylissä. Tää itse asiassa lähti ihan hyvin tää vlogihomma. Niin. Toivon mukaan tää mun puhe vielä kaiken lisäksi tästä kuuluu, koska mä en ehtinyt kunnolla testaamaan, mutta ei se nyt sinänsä haittaa. Mutta niin, tuleeko tässä nyt mitään muuta oikeastaan mieleen? Ei. Hyvä jos jaksoit katsoa tän pätkän, koska niin, mä olin itse asiassa suoraan sanoen vähän hermostunut tässä ennen kuin mä aloin tekemään tätä, koska tää on tosiaan ensimmäinen kerta mä tämmöstä koitan tehdä. Tää on itse asiassa ihan hauskaa, täytyy myöntää. Kyllä näitä todennäköisesti tulee vielä lisääkin. Et mitä mä nyt tässä ajattelin. Et kyllä mä tätä VLUkaan niinku syvällisemmin niinku noitten pelien kanssa ajattelin tehdä just niinku StarCraftin ja LoLin parissa, varsinkin LoLin parissa, koska eli League of Legendsin, koska niin, mun mielestä ei se on niin hyvä peli. Nyt mä oon pitänyt pientä taukoa siitä, koska mä oon innostunut tuosta StarCraftista niin paljon. Mutta en mä ajatellut pelkästään pelivideoita, että kyllä mä nyt ajattelin niinku aiheesta kuin aiheesta tehdä videoita, riippuen mitä mulla just sillä hetkellä saattaa olla mielessä. Niin. Ajattelin tehdä lisää videoita. Jos ei nyt pelivideoita tuu, niin sit tulee näitä vlogeja. Mutta niin. Ei kai siinä mitään, kello on sen verran, että pitäisikö varmaan lähteä tonne kouluunkin päin, ettei vaan myöhästy, koska sitä on tapahtunut ihan tarpeeksi. Mutta kiitoksia jaksot kuunnella tämmösen saatana ihmetyypin höpötyksiä tässä peleistä muista. Mulla on paljon muitakin asioita mielessä, mistä mun tekis mieli puhuu. Ja niistä mä todennäköisesti myöskin aloin puhumaan. Joo. Ei mitään. Kiitos jaksoit kattoo. Ja jos et muuta juttu tän videon jälkeen keksi, niin paina sitä tilausnappulaa sieltä, koska se olisi hauskaa, että mulla olisi tilaajia. En mä sitä vaadi keltään, mutta jos tilaa, niin tilaa, jos et tilaa, niin et tilaa. Joo, mut mä lopettelen tässä nyt. Kiitoksia. Tilaa, tykkää, et tykkää. Tee mitä lystää tämän videon jälkeen. Vaikka vetäisit käteen. Mut
mä lopettelen nyt, että mä pääsen sen kouluun. Kiitoksia. Moro.